kaksi. Käden valtimoverenkierto voidaan testata niin sanotulla Allenin testillä. Tällöin painetaan arteriat tukkoon sormilla ja pyydetään potilasta puristamaan kättään nyrkkiin ja auki, kunnes sormet valkenevat. Ja pidä käsi auki. Kun arteria vapautetaan, palautuu punakkuus sormiin muutamassa sekunnissa. Sama testi tehdään ulnaariarterialle. Joo, pidä sormet auki. Tässä on normaali verenkierto radiaaliksessa ja ulnaariksessa.